Moikka, mä olen Niina. Mä olen 27-vuotias turkulainen ja mä opiskelen Turun yliopistossa kasvatustieteitä. Ja mä oon Tiia, mä oon 19-vuotias vantaalainen, valmistuin just lukiosta ja välivuoden jälkeen olisi tarkoitus lähteä opiskelemaan luokanopettajaksi. Mun harrastuksiin kuuluu musiikki. Mä tykkään esimerkiksi laulaa ja soittaa kitaraa ja pianoa. Ja sen lisäksi mä tykkään käydä salilla ja pyöräillä. Mä harrastan joogaa ja lenkkeilyä. Ja mä olen kiinnostunut matkustamisesta ja monenlaisista. Mä en tiedä yhtä mun lempiruokaa, mutta jos on pakko sanoa, niin mä sanoisin erilaiset pastat ja salaatit. Esimerkiksi kanasalaatti on ihan superhyvää. Mä rakastan kaikkia juustoja ja kaikkia kasviksia. Mä tykkään hirveästi oliiveista. Jos mun pitäisi valita yksi lempiruoka, niin mä voisin syödä pesto vastaa parmesaanijuustolla ikuisesti. Mä olen koukussa kahviin ja mä koukutun tosi helposti kaikkiin Netflix-sarjoihin. Mä oon myös koukussa kahviin ja nimenomaan vielä aamukahviin. Jos mä en saa mun aamukahviin, mä en voi lähteä kotoa. Mun kaikkien aikojen suosikkisarja on Sinkkuelämä. Mä edelleen nauran niille kaikille vanhoille vitseille. Mun suosikki TV-sarjan on varmaan pakko olla Glee, koska mä oon kattonut sitä ihan sika monta vuotta. Mä rakastan sitä musiikkia ja ihan sama mikä kohtaus siinä on, mä aina itken. Mun suosikkiaine koulussa oli matematiikka, koska mä olin hyvä siinä, mutta mun inhokkiaine oli ruotsi. Mun suosikki kouluaine on ehdottomasti musa, mutta sen lisäksi vielä psykologia ja uskonto. Ja inhokkiaine on taas fysiikka ja kemia, koska mä oon niin älyttömän huono niissä. Mun lempimedia, tai ehkä enemmänkin somekanava, on YouTube. Jos teillä on jotain toiveita, kommentteja, kysymyksiä, niin laittakaa kommenttiboksiin. Kiitti, että katsoitte videon ja muistakaa tilata tätä kanavaa, sillä meiltä tulee tänne kesän aikana paljon erilaisia videoita. #VantaaNuoret. Moikka!